Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Finnish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Yrityksen toimitusjohtaja ja hänen sihteerinsä puhuvat puhelimessa. Minkä asiakirjan sihteeri aikoo toimittaa myyntiosastolle? Hei, voitko tehdä minulle palveluksen? Kirjoituspöydälläni on asiakirja ja tarvitsisin sinut toimittamaan sen myyntiosastolle. Toki. Mikä asiakirja se on? Arvelen, että se on sinisessä kirjekuoressa. Sininen kirjekuori. No, kirjoituspöydälläsi on 2 sinistä kirjekuorta. Aivan. Kirjekuoren oikeassa yläkulmassa on punainen sinetti. Se, missä on vihreä sinetti, on asiakirja, jonka jaamme rekrytointitilaisuudessa. Se, jossa on punainen sinetti. Ok, selvä. Hienoa. Toimitathan sen myyntiosastolle kello 1 mennessä iltapäivällä ja varmista, että lähetät sen suoraan päällikölle. Tunnet hänet, eikö niin? Kyllä, olen tavannut hänet ja jutellut hänen kanssaan useita kertoja. Hyvä. Ja voitko toimittaa sen toisen kirjekuoren henkilöstöosastolle? Kyllä, toki. Minkä asiakirjan sihteeri aikoo toimittaa myyntiosastolle? Yrityksen toimitusjohtaja ja hänen sihteerinsä puhuvat puhelimessa. Minkä asiakirjan sihteeri aikoo toimittaa myyntiosastolle? Hei, voitko tehdä minulle palveluksen? Kirjoituspöydälläni on asiakirja ja tarvitsisin sinut toimittamaan sen myyntiosastolle. Toki. Mikä asiakirja se on? Arvelen, että se on sinisessä kirjekuoressa. Sininen kirjekuori. No, kirjoituspöydälläsi on 2 sinistä kirjekuorta. Aivan. Kirjekuoren oikeassa yläkulmassa on punainen sinetti. Se, missä on vihreä sinetti, on asiakirja, jonka jaamme rekrytointitilaisuudessa. Se, jossa on punainen sinetti. Ok, selvä. Hienoa. Toimitathan sen myyntiosastolle kello 1 mennessä iltapäivällä ja varmista, että lähetät sen suoraan päällikölle. Tunnet hänet, eikö niin? Kyllä, olen tavannut hänet ja jutellut hänen kanssaan useita kertoja. Hyvä. Ja voitko toimittaa sen toisen kirjekuoren henkilöstöosastolle? Kyllä, toki. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.